Oi, Nimmari! Hello, Vinskitaan ja Kakka Vincent ja Pikku Vincent. pelipaikoilla. Tänään on meille ehkä semmonen oikein mukava päivä. Avataan uutta Match Attacks Extra. Eli nyt on vanha Match Attacks kerätty niin kuin loppuun, niin lähdetään Extralla liikkeelle. Eli tää on nyt niin kuin uutta siihen tilalle. Mä en tätä meinaa missään nimessä kerää loppuun, koska se edellinen kansi oli niin arvokas ja työläs, mutta silti me halutaan tätä avata, koska Tää pitää siirtää Kakka Vincent. Koska tämähän niinku, aina kun tulee uusi sarja, niin sehän niinku paranee sitten. Niin täällä on Chrome X Shieldejä, Manager-kortteja, eli siellä on valmentajakortteja, sitten on tämmöisiä X Shieldejä, nämä on tuttuja mun mielestä aikaisemmistakin. Sitten täällä on tämmöisiä Exclusive Limited Edition, Lamine Yamal, Harry Kane kortteja sun muita. Ja sitten se, mitä mä haluan, tai tuun varmaan ostaakin irtokorttina, Goat Messin kortti. Mä odotan, että näitä tulee enemmän myyntiin, jolloin se hinta vähän putoo. Sitten voi saada nykyään näistä näköjään relic-kartteja. Mä en muista, että onko se aikaisemmissa Match Attacksissa, me ei ainakaan saatu kertaakaan. Ja täällä on One of One Kobe Maino Nimmari-kortti. Tän jos saa, niin sitten on kyllä juhlan paikka. Se on varmaan mä veikkaan, että se on niinku erittäin arvokas, koska näitä on varmaan painettu niinku miljoonia kortteja. Jos ton yhden löytää, niin se on kyllä semmoinen jackpotti. Me saadaan, me saadaan toi, niin me ei julkaista sitä. Se on just näin. Koska kaikki rosvot ryöstää. Mutta meillä on niinku mega multipack ja meillä on ecopack. Mega multipackista löytyy 3 limited edition korttia ja myöskin ecopackissa on limited edition kortteja, joten lähdetään zoomailemaan mitä meiltä täältä löytyy ja me vedetään niinku puolet ja puolet, että jaetaan nämä niinku 2 petteriin nämä boosterit tässä näin. Tämä homma käyntiin. Ja eka booster. Ensimmäinen kosketus Match Attacks boosteriin. Ei oo ensimmäinen kosketus. Ai niin, se yhden avasit. Hei, muuten tiedoksi. Yksi avattiin, Pikku Vincent osti sen tuolta messuilta, niin täällä on aina 4, vähän niin kuin semmoista spesiaalimpaa. Tarviiko sanoa nimeä? Kortti. No ei tarvitse, että sä nyt sieltä voit... Antonio Silva. Mä tiedän, että täällä ei tule kaikki ole mitään semmosia Dodo. Hyviä. Bellerin. Toi oli Okafor, toi eka. Mikä tää on? Squad Update. Squad Update. Awake It. Toi paita. Niin on, joo. Fratersi. Ehkä. The League. Onko The League? Tuleeko ketään? Holo! Squad? Niin sieltä tulee 4 holoa. Cole Palmer! Cole Palmer! Crowd Connection. Katsotaan sitä. Oi. Baller. Ja kato mikä tuuletus. Täällä on Cold Palmer tuuletus. Toi noin. Ai. Tää maistuu. Europe. Kings of Europe. Adeyemi. Hat-trick Hero. Sitten on Barcelona. Barcelona. Katsojille tiedoksi, meillä on tässä toinen kamera valmiina. Jos täältä nyt oikeasti tulisi joku Lionel Messi, Gerrard. Tai sitten toi Kobe Mainon nimi. Duran. Pavard. Györes. Ai. Siinä on Györes on yksi itsellä ihan tullut tommoset lempparipelaajaksi. Pellegrini. Ja Tilmanni. Sitten on Crowd Connection. Koke. Flamingo. Europe. Konjulgu. Xavi. Knockout Master. Xavi on muuten hieno kortti. No ehkä arvokkaita. No ei, nää ei ole arvokkaita, mutta on kyllä niin hieno holo, että... Toinen booster. Tai no en tiedä, onko arvokkaita. Vaikea sanoa, mutta kyllä näistä osa pitää kyllä laittaa kansioon ja osa menee sitten ihan tommosiin jakokortteihin. Xabi Alonso, ensimmäinen valkkukortti. Joao Felix. Unai Emery. Joao Felix siirtyi AC Milaniin.
Endler, Ja vissi Chelsea halustaisi Romero, takaisin. Rudiger. Rudiger. Rock. Rokki Rudigeri. Crowd Connection. Joku. Zalenski. Camarda. Martinez. Martinez. Lautaro. Manuel Ogra. Taas Kalhangulu. Galha. Mutta nämä on eri tyyppejä. Niillä on vaan samannäköiset paidat. Kalhangulu. Sitten laita kameraan noin. Siellä on Mid. Lino. Gregory. Munich 25. Hieno. Livakovic. Siellä on taas valmentaja. Dortmundi. Elliot. Crowd Connection. Kuka? Zilinski. Onana! Onana, Manu Veska. Platinum pulli. Nyt tuli Savi taas. eka Platinum. Kukurella. Europe. Mark Kukurella Europe kortti. Ai että. Kato. On hieno, se menee kansio. Mark Kukurella ja sitten Onana. Manu Veska, shootoutti. On hienot. Onko sulla vielä yksi boosteri jäljellä? Täällä on joku. Siellä on joku skilli. Musta. Oi. Black Edge Edition tuleeko? Lionel Messi, anna Messi meille. Joo, Messi, se on Messi. Anna Messi. Tai sit se on se 1/1. Oi, sieltä tulee Rocky-korttia. Kim. Joo. Battle. Gonzales. Se ei ole Messi. Ei ole Messi. Virgili. Mä haistan, että se on Black Edge. Ja mä näen, että se on Virgil van Dijk. Castro. Luka Modric. Black Edge Edition. Ei vitsit, on nätti. Black Edge, Luka Modric. Adeyemi ja Ugrade. Luka Modric, Black ja Edge. Ugrade. Se menee sleeveihin. Ja Limited Pikku Vincent avaa yhden Limited Edition boosteri. Katsotaan minkälaisia Limited Edition boosterit on. Ja älä niin nopeasti rullaa. Nimmari Kobimaino! Onks tää oikee? Signar tulee style, ei oo aito. Kuuluuks tää olla tässä? Ei vitsi miten hieno kortti. Tsiikatkaa. Kobimaino Signature. Kuuluukohan se olla tossa? Onko se aito nimi? Eikö niitä lukee One of One on niinku... Oi. Now including incredible One of One Pro Web genuine autograph kartsi. Älä viitti, ei tää aito mun mielestä. Mut on törkeen hieno kortti. Siis jos täältä jokikisestä boosterista tän saa, niin voi kyllä ehdottomasti suositella. Että tän takia melkein, jos on Manu-fani tai vaikka ei olekaan, niin on kyllä niin hieno kortti, että ei voi muut sanoa. Tää on Signature Style. Tobin mainonta. Niin, Mä menin jo ihan sekaisin, että tuliko sieltä nimmari. Sesko. Ketäs se on? Cesko. Ja Rowan. Kelaa säkin Oi. Onks toi se aito nimmari? No ei oo, tää on Signature Style Pro Wievi. Mut on kyllä hieno. Sitten zoomataan mitä Kakka Vincentti saa. Pikku Vincent veti tommoset kobimainot. Mä menin ihan aivan sekaisin. Hetkinen! Ei oo. Mä ajattelin, että onks tää täältä voi myös saada noita heropäksejä. Mut tää ei oo kyllä heropäksi. Lisbon Final. Onks tää? Kato! Angelotti. Carlo Angelotti. Ja sitten Filippi Clementti. Kukas siellä on? Vätjeni. Celli. Tseko. Tuon mun mielestä saatiin. Maikon. Katsokaa näitä holoja. Vitinha. Ja Johnny Carjo. Vitinha Europe.
Mä dikkaan tästä Kings of Europe-kortista. Sitten on vielä viimeinen normiboosteri. Saatiinko yhtään? Ei saatu semmoista paksua X-korttia. Ja kun mä sain. Sä sait viimeksi semmoisen Bedrin vielä. Bellanova. Siellä on Lage. Tuolta Benfica valmentaja. Warren Zaire Emery PSG. Ja vielä, että tuohon 25 on ehkä tulossa Maradona perjantaina. Niin FIFA. Niin, FIFA. Siellä on liilakortti. Niin jo, liilat on muuten, hei, katsojille tiedoksi, jos väri on eri kuin tämä holo, niin se on harvinaisempi. Katsotaan mikä liilakortti. Mike Magian! Nyt Lamine Jamal liila. Ei muuten yhtään Lamine Jamalikorttia tullut. Gelvätjen. Oi, Joe Wehrmanni tuolta PSVstä. Nämä on vissiin jotain tämmöisiä vähän spesiaalimpia, niin kuin on ollut ne siniset. Oli hieno kortti. Ja kato, kuka siellä on? Chelsea, Moises Kaised. Ja viimeinen Charles de Ketelare, Kings of Europe. Ja sitten lähdetään viimeiset limited editionit. Ei tullut Messiä, tarkoittaa sitä, että mun matchattakseni extra oli tässä, mutta nyt jos mä ostan kyllä sen Messin kortti ihan vaan irtona, se oli niin hieno. Ui, kato mitä hieno. Explosive talentti. Duran, Aston Villa. On muuten pikkasen hieno kortti. Onko nämä yksi oli tämmönen Explosive Masteri? Aika hieno. X-Factor Limited Edition. Benjamin Cesko. Eikö se ole tuolta Leipzigistä? Ja tämän jälkeen mä otan FIFA-peliin. Sama kuin mä sain. Onko? Joo. Niin jo, sama jo. Ja. Kiitti, että olit messissä. Tässä oli kaikki tällä kertaa. Se on just näin, eli pana peukkuu ja tilauspykälää. Kobe Maino Signature Style -kortti. Varmaan yksi hienompia tämmöisiä niin kuin markettivetoja, mitä voi saada niin kuin normikorttina. Jos saat aidon nimmari, niin veikkaa, että on erittäin arvokas. Kannattaa katsoa sieltä. Että kannattaa katsoa, tässä lukee Signature Style. Mutta jes, ensi kertaa tässä oli Vinski Timeit ja moi moi!